Lätäkköleikkejä. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletapit. Hei, hei. Teletapit telmimään. Teletapit telmimään. Viivi taavi. Viivi taavi. Hipsu. Hipsu. La la. La la. Pai. Teletapit, teletapit, sanovat hei, hei. Hei! Iso salli! Upsis! Minne teletapit menivät? Hei! Eräänä päivänä teletappimaassa Hipsu seisoi kummulla. Hupsiis! Taivaalle ilmestyi pilvi. Katso, pilvi taivaalla. Lala seisoi kotikummun ulkopuolella. Seisoo kotikummun ulkopuolella. Taivaalle ilmestyi pilvi. Pilvi taivaalla. Pai seisoi puun vieressä. Pai seisoo puun vieressä. Taivaalle ilmestyi pilvi. Pilvi. Hei hei! Tiivitaavi seisoi kukan vieressä. Tiivitaavi seisoi kukan vieressä. Taivaalle ilmestyi pilvi. Pilvi taivaalla. Iso halli! Katso! Pilvi taivaalla! Pilvi taivaalla! Pilvi taivaalla! Teletapit juoksivat suojaan ennen kuin pilvi alkoi sataa. Hei, hei! Teletapit söivät tappileipää. Tappileipää! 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 Tappileipää!
Jalkaan. Ne ovat kuivat. Täällä on. Tossa. Lätäkköjä. Lätäköissä on kiva hyppiä. Tää on iso lätäkkö. Jee, kiva! Me hypitään lätäköissä! Mun kumpparit on ihan märät. Muta lätäköitä. Meidän vaatteetkin on ihan märät. Hei hei! Hei hei! Hei hei! Kumpparit on ihan märät. Muta lätäköitä. Hei hei. Hei hei. Teletapit pitävät lätäköissä tanssimisesta. Joo! Iso halli!
ja teletapit pitävät myös toisistaan kovasti. Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Hei hei, Tiivitaavi! Hei hei! Hei hei, Hipsu! Hei hei! Hei hei, Laalaa! Hei hei! Hei hei, Pai! Hei hei! Hei hei, teletapit! Hei hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei!